Pihtavuoren pamauksen harrastustoiminnan painopisteet ovat tällä hetkellä suunnistuksessa ja soudussa. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa lähdetään tutustumaan Pihtavuoren pamauksen toimintaan ja erityisesti kirkkovenesoutuun. Tervetuloa mukaan! Vihtovuoren pamauksesta Erkki Nurmi. Mitä voisit kertoa Vihtovuoren pamauksen toiminnasta noin yleensä? Vihtovuoren pamauks on 80 vuotta vanha seura. Tänä vuonna täyttää 80 vuotta ja siellä on erilaista toimintaa, muun muassa suunnistus, painonnosto, kuntourheilu ja soutu. Ja minä olen tässä soudun osalta vetämässä sitä porukkaa. Ja minkälaista soutua siellä Vihtovuoren pamauksessa on? Kirkkovenesoutua. Kirkkovenessä on 14 soutajaa ja perämies. Ja myöskin sitten meillä on pienvenesoutajia jonkin verran. Että monenlaisella laitteella pääsee tuonne vesiin? Monenlaisella laitteella pääsee, kyllä. No entäs kirkkovenesoutu, mitäs siitä? No kirkkovenesoudussa tosiaan, niin kuin sanoin, niin 14 soutajaa ja perämies. Ja semmoista tiimityötä. Oleellinen asia on siinä se, että jos halutaan nopeasti liikkua tuolla vesillä, niin pitää soutaa samaan tahtiin. Aivan. Perämies on tärkeässä roolissa. Hän ohjaa sekä venettä että sitä joukkuetta. Joo. Ja teillä kirkkovenesoudut lähtee aina sunnuntaisin täältä Jyväskylän satamasta ja sitten keskiviikkoisin Järvilinnasta Leppävedeltä. Joo, Järvilinnan taidekeskus. Meillä on siellä hirrestä rakennettu vene talas ja siitä päästään sitten katsomaan soutamaan Leppävedelle, ja siinä on reittimahdollisuuksia on vaikka kuinka paljon. Mahtavaa. Minkälaisia reittejä sieltä Leppävedeltä löytyy? Muun muassa käydä Vaajakosken sululla, ja en ihan tarkkaan edes tiedäkään, että mihinkä asti siitä kirkkoveneellä pääsisi, jos aika riittää ja porukan kunto. No niin. No, mitenkä kuvailisit kirkkovenesoutua harrastuksena? Harrastuksena vaativa siinä mielessä, että siinä tulee kaikki lihakset tulee käyttöön, toisin kuin esimerkiksi hölkässä. Ja erittäin hyvää kunnon puolesta. Ja jos on jotakin jalkavaivoja ja tämmöisiä, niin se ei rasita sitten kuitenkaan niin kuin yksittäisiä kohtia kropasta niin paljon, että sopii kaikille. Joo, mahtavaa. Ja yhdessä sitten sen porukan kanssa käydään, niin oppii siinä yhdessä niin kuin samaan hiileen puhaltamista. Tai... Kyllä joo, nimenomaan, että se on myöskin sosiaalinen tapahtuma ja niin kuin meidänkin joukkueissa ja seurassa on ihmisiä täysin eri aloilta ja se on yhteistyötä. No, minkälainen porukka täällä muuten Jyväskylän seudulla on nyt sitten kirkkovenesoutua harrastamassa? Vihtavuoren pamauksen soutajia on viime vuonna kävi harjoituksessa 53 eri ihmistä ja tänä vuonna suunnilleen samaa tasoa ja lisää väkeä. Halutaan sinne aina lisää ja tarjota kaikille joka tasoisille soutajille soutuelämyksiä niin kilpajoukkueille. Me kilpaillaan tänä vuonna Suomen mestaruussarjassa sekajoukkueella, mutta kaiken tasoisille soutajille löytyy sieltä paikka. No entä sitten, jos haluaisi sinne teidän kanssa soutamaan, niin mitenkäs se onnistuu? Meillä on nettisivut. www.pihtavuorenpamaus.net. Sieltä löytyy henkilöiden yhteystietoja. Ja eikä muuta kuin reippaasti ottamaan yhteyttä, niin kerrotaan asioista sitten vielä lisää. Mutta tosiaankin ne harjoitukset on sunnuntaisin kello 17 tästä Jyväskylän satamasta ja keskiviikkoisin kello 18 Järvilinnasta. Aivan. Sinne vaan mukaan. Tervetuloa. Hyvä. No mitä sanoisit semmoiselle henkilölle, kuka vielä kenties miettii, että lähtekö kirkkovenesoutua harrastamaan? Kannattaa lähteä kokeilemaan sitä hommaa. Siellä kokeneemmat soutajat opastaa ja ensimmäistä kerrasta jo suunnilleen tietää sen, kun heitetään sinulle hiljainen lenkki, että onko tämä minun juttu. No mitenkä muuten kuvailisit tätä Jyväskylän seutua noin niin kuin kirkkovenesoudun kannalta? Onko tässä hyviä reittejä, hienoja maisemia? No joo, kyllähän tämä niin kuin on sekä tästä Jyväskylästä että sitten Leppävedeltä, niin aivan mahtavat maisemat on lähteä. Äijälän salmi muun muassa. Eipä ole juuri semmoista toista paikkaa Suomessa. Ja reittien osalta aika rajattomat mahdollisuudet. Ja sitten taas niin kuin Jyväskylän seudulla resurssit, yli 100 000 ihmistä, niin siinä mielessä hyvät. Ja opiskelijakaupunki, urheilivia ihmisiä paljon täällä. Aivan. Hyvä paikka.
Kuinka kovaa muuten kirkkovene menee? Semmoisia nopeuksia ollaan soudettu 10 kilometrin matkalla, että keskinopeus on ollut 17,5 kilometriä tunnissa. No, se on jo kova vauhti tuolla. Kova vauhti. No niin. No, sanoit, että teillä on harrastustoiminnan lisäksi myös kilpailutoimintaa. Kyllä joo, että kierretään tänä vuonna SM-sarja ja siinä on tavoitteena ainoastaan Suomen mestaruus jostakin lähdöstä. Ja sitten muita pienempiä soutukilpailuja, muun muassa Jyväskylässä järjestettävä Jyväsjärvi-soutu, joka on tuolla kesäkuun puolivälin kieppeillä. Ja sitten me järjestämme ensimmäistä kertaa tänä vuonna heinäkuun 6. päivä lauantaina Jyväskylä-soutu, joka tulee nyt uutena tosiaan tänne. Ja siitä on tarkoitus tehdä vuotuinen merkittävä tapahtuma Suomessa. Ja semmoista. Joo. Minkälaisia nuo soutukilpailut sitten yleensä on? Soutukilpailut suoritetaan joko yhteislähdöllä, missä tulee vähän vastaavasti niin kuin formuloissa. On joukkuetta vastaan taistelu, eikä välttämättä silloin aivan yksinomaan kelloa vastaan. Sitten on väliaikalähdöt, joissa taistellaan kelloa vastaan. Aivan. Ja mitenkä tuo kesäkuun puolenvälin kilpailu? Onko se sellainen, missä joukkuetta vastaan taistellaan vai kelloa vastaan taistellaan? Minkälaista lähdet sinne? Siinä taistellaan sekä että tämähän on jo monta vuotta ollut Jyväskylässä. Että no. Jyväskylässä Jyväsjärvi soutuu ja siinä on pääasiassa yritysjoukkueita. Aivan. Paljonko siellä on kilpailijoita? Noin 30 kirkkovennettä oli viime vuonna. Joo. Ja kesäkuun puolessa välissä? Kyllä joo. 15. päivä vai? En ihan tarkkaan muista päivämäärää, mutta siellä kieppäin. No niin. Onko sitä mahdollisuus tästä Jyväsjärven rannasta sitten käydä katselemassa? No aivan loistavasti. Tässähän on, tämä on siltojen kaupunki tästä Kuokkalan sillalta ja Ylistön sillalta on siinä lähtö. Ja aivan loistava paikka seurata. Just. Oikeastaan koko rantaraitin osuudelta pystyy seuraamaan sitä tapahtumaa. No niin, mahtava juttu. Ja sitten heinäkuun alussa. Joo, heinäkuun 6. päivä on Jyväskylä-soutu, joka on uutena tapahtumana. Ja ihan samoin. Siinä me käydään Päijänteen puolella. Siinä on tämmöinen kirimaalisysteemi ensimmäistä kertaa Suomessa. Ja Äijälän salmeen tulee Space Boat, joka vetää sen porukan ja sitten kilpailu lähtee uudestaan käyntiin. Oho, mikä on Space Boat? Samalla lailla kuin Formulassa Space Car. Ja koko porukka yhteen ja siinä on hyvä palkinto, joka voittaa sen kirimaalin. Okei. Okay. No niin, vähän semmoisia erikoisuuksia sinne kyllä joo, mukaan. Kyllä joo. Kuulostaa hyvältä. No, minkälainen pohjakunto pitää sitten olla, että pystyisi kirkkovenesoutua harrastamaan? Tottahan hyvästä peruskunnostaan kaikkeen toimintaan suunnaton apu, mutta ihan minkälaisella pohjakunnolla tahansa voi lähteä. Että sitten soudetaan, jos on huonompi kunto, niin sitten soudetaan rauhallisemmin. Mutta sitten kun me ollaan kilpailutasolla, että kilpaillaan Suomen mestaruudesta, niin silloinhan tietenkin kaikkien soutajien kunto pitää olla aivan viimeistä päälle. Siellä sitten harrastustoiminnan puolella niin ei ole ihan sitten niin nopea nuukka. Ei missään nimessä. Juuri. Kaikki mahtuu mukaan. No niin, mahtava juttu.